Tampereen jäinen kiekkotemppeli todistaa toistaiseksi tasavahvojen taistoa. Kotijoukkue Tapparan parhaana pistenikkarina hämmentää 4 matsin jälkeen nuori Jori Lehterä. Vierailijoiden pörssiykkönen on New Yorkin Madison Square Gardenista Hippokselle täksi kaudeksi ponnahtanut Jarkko Immonen. Tunnelma kiekkokevään huipennuksen kynnyksellä on katossa ja sitä eivät vanhan rouvan paikat täysin kestä. Hakametsän hameen helmoja ja Plexin reunoja paikkaamaan kutsutaan liukas vaan ei lipevä herra Ciamponi. Kun päästään vauhtiin, aloittaa Tappara nimensä mukaan terävästi. 2 laukasta kohti JYP-maalia vartioivaa Tappara kasvatti Pekka Tuokkolaa, jäävät testing-osastolle. Mutta 3. kerta toden sanoo. Etukulmaan jää imaisuvapaa vyöhyke, jonka Juha Kilholma käyttää hyväkseen. Maali on 3. ketjun sentterille pudotuspelien ensimmäinen. Kevät on ex-Tapparan mestarivalmentaja Jukka Rautakorven sanoin kiiman aikaa. Tässä taistelevien metsojen rooleissa kunnostautuvat JYPin Tuomas Piilman ja Tapparan André Benoit. Kolhuista ja mustelmista 5, mutta säästäkää kasvot, sanoi kaunis poika. Kiekkoilijalla tilanne on toinen. Miska Kangasniemi pysäyttää kovakumisen pelivälineen kasvoillaan jo ties monennenko kerran urallaan. Todennäköinen diagnoosi, tikkejä ja hammaslääkäriä. Toinen erä on tiukkaa vääntöä. Yksi parhaista paikoista aukeaa Tappara Jori Lehterälle, jolta Pekka Tuokkola vie maalinteon ilot upealla torjunnallaan. Tappara yleisöä huudattaa todenteolla Hobbitin kokoinen Steve Saviano, joka iskee kiekon pömpeliin kipakalla rystylaukauksella. Miehelle pudotuspelien 3. osuma, syöttäjänä Juha Kilholma. JYP tulee mukaan otteluun aivan toisen erän lopulla. 10 sekuntia pelikellossa, Olli Sipiläinen syöttää ja Mika Niemi veivaa maalin takaa uransa ensimmäisen pudotuspelimaalin. 3. erä ja kirves heilahtaa. Timo Vertala käyttää mailansa kuin Paul Bocuse keittiöveistä. Tarkkaa työtä ja paisti on valmis. Syöttäjänä André Benoit ja Timo Koskela. Sama kokki jatkaa jälkiruualla 4-1 osumassa. Kokenut playoff-soppatykki Timo Vertala ohjaa illan toisen ja Tapparan 4. Game over. Maalintekijä Vertala ajautuu erikoiseen paikkaan, kun mies loukkaantuu laidan vieressä ja saa samasta tilanteesta 2-minuuttisen kampituksesta. Sitä ei Tappara hyväksy ja Juha Kilholma haastaa Tuomas Piilmanin kamppailuun. Tuloksena vaisuvääntö ja 2+2 minuutin jäyt. Lisäosumat jäävät näkemättä ja Tappara siirtyy ottelusarjassa 3-2 johtoon.